Punainen meri on Afrikan ja Arabian niemimaan välissä sijaitseva meri, joka kuuluu Intian valtamereen. Se on tärkeä ja strateginen kauppareitti erityisesti rahtilaivoille. Nyt kuitenkin noin 32 miljoonan asukkaan Jemen on hyökännyt useille laivoille drooneilla ja ohjuksilla. Jemen on hyökännyt laivoille marraskuusta lähtien. Tämä lisää kuljetuskustannuksia ja voivat johtaa länsimaiden takaiskuihin. Vuonna 1962 lähes 1000 vuotta Jemeniä hallinneet shia-muslimit syrjäytettiin. 3 vuotta myöhemmin Huthit eli shiialais-islamilainen kapinallis- ja sissiryhmä tarttui aseisiin ja aikoi palauttaa menneisyyden kunnian. Nyt kuitenkin jo yli 60 vuotta myöhemmin Huthit ovat palanneet. Vuonna 2014 Jemenissä syttyi sisällissota, jossa Huthi-kapinalliset ottivat pääkaupunki Sanaan ja maan hallituksen hallintaansa. Vuonna 2021 YK arvioi, että sisällissodassa ja nälänhädässä oli kuollut noin 377 000 ihmistä. Kun viime lokakuussa palestiinalainen äärijärjestö Hamas hyökkäsi Israeliin, Jemen kertoi välittömästi puolustavansa Palestiinaa. Toisin sanoen Jemen on julistanut sodan Israelille. Laivaliikenteen osalta Huthit aikovat iskeä vain Israelin omistamiin tai Israelin satamaan päin meneviin laivoihin. Huthit ovat kertoneet hyökkäyksen syyksi Israelin vastatoimet Gazassa, joissa on kuollut jo yli 25 000 ihmistä. Hyökkäysten vuoksi useat suuryhtiöt ovat keskeyttäneet väliaikaisesti rahtiliikenteen Punaisella merellä. Meriliikenteen turvaamiseksi esimerkiksi Yhdysvallat on aloittanut 10 maan yhteisoperaation, johon osallistuvat Yhdysvaltojen lisäksi muun muassa Norja, Bahrain, Britannia, Kanada, Ranska ja Italia. Huthien hyökkäykset ovat siis uhka kansainväliselle rahtiliikenteelle ja turvallisuudelle. Ainakaan vielä Jemen ei ole kertonut lopettavansa iskuja.